Moi. Mitä sä tiedät seurakuntavaaleista? En hirveästi mitään. En osaa muut sanoa siihen. Tiedätkö, minkälaisiin asioihin seurakuntavaaleilla voi vaikuttaa? Varmaan näihin kirkollisiin asioihin. Että... silleen. Mitä sä tiedät seurakuntavaaleista? En yhtään mitään. Mitä sä tiedät seurakuntavaaleista? No, äänestän aina välillä niissä, mutta nyt en tiedä milloin on seuraavat. Minkälaisiin asioihin voi vaikuttaa äänestämällä seurakuntavaaleissa? No nyt tuli äkkiä, en osaa sanoa, voiko vaikuttaa loppujen lopuksi juurikaan. Nyt en ole seurannut seurakuntavaaleja. Tiedän, että ne ovat hyvin pian, mutta ei mitään muuta. Minkälaisiin asioihin voi vaikuttaa äänestämällä seurakuntavaaleissa? En tiedä. Aiotteko äänestää seuraavissa vaaleissa? En. Miksei? No koska en tiedä, mitä se vaikuttaisi. Mitä te tiedätte seurakuntavaaleista? No, just joo. Paha sanoa, en mä seuraa. Kai se on hyvä homma. En seuraakaan. En osaa tosiaan sanoa yhtään mitään. Siis semmosetkin on tulossa vai? Joo. Just. Mitä sä tiedät seurakuntavaaleista? No, valitaan seurakuntaan ihmisiä. Moikka! Mitä te tiedätte seurakuntavaaleista? Mitä sä tiedät seurakuntavaaleista? Tiedän, että niissä saa äänestää jo 16-vuotiaat. Onko näin? Joo, sen verran tiedän. No minkälaisiin asioihin voi vaikuttaa seurakuntavaaleissa äänestämällä? Varmaan kirkkohallituksen muodostumiseen. En tiedä muuta. Eli isänpäivänä on vaalit. Aiotko äänestää? Ehkä. Ehkä aion. Joo. Kiitos.